Moi vaan kaikille ja meikäläinen on master ja nyt hei, pieni video tai niinku update video vähän niinku. Eli kuten otsikoista joku voi päätelläkin, nyt kanavalla on tulossa jotain uutta, jännittävää tai jotain muuta mielenkiintoista. Niin, juttuhan on se, että mulla silloin kun mä aloitin YouTubettamisen, niin mä tykkäsin tosi paljon tehdä näitä videoita, niinku se oli niinku mulle se juttu, että mä haluan kuvata, mulla oli niinku aina semmonen fiilis, että nyt pitää kuvata tai niinku, ihan vaan sen takia, koska mä halusin. Ja nytten viime aikoina, mitä se on ollut, niin se on ollut silleen niin kuin vähän silleen njää, ei nyt oikein kuviit kuvata. Ja itten sen takia noita on jäänyt, videoita jäänyt vähemmäksi. Oikeastaan se Hunger Games 100-hanke on ollut pitkään aikaan semmonen niinku video, minkä mä oikeesti tahdoin tehdä. Ja sitten Battle Dome oli semmonen, että se oli niin kuin, tosi hauskaa. Ja nytten niin joku on silleen, ei sä oot lopettamassa, päinvastoin ei. Nyt musta tuntuu, että mä oon löytänyt vähän sen entisen kipinän tähän Minecraftiin pelaamisen pelaamiseen takaisin. Eli mä oon päättänyt lopettaa CSN pelaamisen, mihin mulla on tällä hetkellä mennyt suurin aikaa, mikä on ollut se, että en mä pelaa Minecraftia, kun mä pelaa CS. Mut mä oon nyt ajatellut, että ei, mä en enää pelaa sitä syistä, joita mä en nyt ala tässä kertoa, pitkä story. Mutta siis, long story short, tästä lähtien joka päivä vähintään yksi video, enintään kaksi. Mä olen keskittynyt paljon enemmän tähän YouTubettamiseen, koska musta tuntuu, että mä oon niinku löytänyt sen ilon kuvata uudestaan. Että nyt niin kuin, nyt lähtee, san, näin sanotte. Eli hei, toivottavasti nyt ootatte huomisesta lähtien 1-2 videota päivässä, ei välipäiviä. Jos tulee välipäiviä, niin mä ilmoitan niistä, koska siis standardina on se yksi video per päivä, ei jotain kolme per viikko, mitä nyt on totuttu näkemään. Että, joo, nähdään sitten aktiivisten videoiden parissa, että siihen saakka se olisi moi moi, moi.